Tämä tarina kertoo erään yrityksen kasvusta ja monipuolistumisesta, joka alkoi vuonna 1897 ja jatkuu pitkälle tulevaisuuteen. Sen näyttämö ulottuu maapallon laidalta toiselle, Kaliforniasta Lähi-itään. Pääosissa ovat miehet, naiset ja ideat. Tämä on tarina Lohja-yhtymästä, jonka toiminta alkoi lähes 100 vuotta sitten, maan alla. Sekä meidät nyt että Lohjan aikanaan houkutteli tänne maan alle yksi ja sama asia. Kalkkikivi, monipuolinen mineraali, jota Lohja hyödyntää monin eri tavoin. Nykyisin kalkkikiveä louhitaan useimmiten lähellä maanpintaa olevista esiintymistä. Mutta täällä Tytyrin kaivoksessa Lohjalla tilanne on hieman toinen. Kalkkikiviesiintymä on suhteellisen kapea ja ulottuu syvälle maan uumeniin. Jotta työskentely avoimessa kaivoskuilussa olisi mahdollista, täytyy osata käyttää hyväkseen massiivisen esiintymän tarjoamat mahdollisuudet. Tämän vuoksi Lohja onkin kehittänyt maanalaisen louhintatekniikan, joka hyödyntää suurten louhosten ja kapeiden tukipylväiden suomat edut. Menetelmä perustuu vuoripaineen tarkkaan mittaukseen ja tehokkuuteen. Kalkkikiveä louhitaan 14 tonnia miestyötunnissa, eli yhden työvuoron aikana 22 miestä louhii 2400 tonnia. Louhittu kivi ohjataan lastauspaikoille, mistä se kuljetetaan murskaamoon ja sieltä edelleen hihnakuljettimilla ja hisseillä ylös maan pinnalle. Lohjan Tytyrin kaivoksesta nostetaan 1–1,5 miljoonaa tonnia kalkkikiveä vuodessa. Nämä pilarit ja aukot jäävät tietenkin jäljelle. Yleensä vierailijoille kerrotaan, kuinka monta metriä leveä ja kuinka syvä tämä valtava louhos on, mutta pelkät luvut eivät pysty antamaan kuvaa sen todellisesta koosta. Olisi mielenkiintoista seurata kalkkikiven jalostusta enemmänkin, mutta siihen me emme kuitenkaan ryhdy, koska meillä on paljon muutakin mielenkiintoista näytettävää. Lohjalla on toimipisteitä lähes 50 paikkakunnalla eri puolilla Suomea ja yhtiö on ylpeä jokaisesta tehtaastaan. Olisi tietenkin mielenkiintoista tutustua kaikkiin yhtiön tuotantomenetelmiin, mutta laitosten valmistamat tuotteet ovat varmasti kiinnostavampia. Myös niistä Lohja voi olla ylpeä. Ennen kuin jätämme tämän tehdasympäristön, haluamme kuitenkin näyttää eräitä asioita, jotka kuvaavat hyvin Lohjan filosofiaa. Tiedättekö esimerkiksi, mitä tämä on? Se on klinkkeriä. Klinkkeriä syntyy, kun kalkkikiveä poltetaan eräiden lisäaineiden kanssa. Edelleen jalostamalla siitä saadaan sementtiä, jota käytetään moniin rakennustuotteisiin. Ja koska sitä käytetään sementin valmistuksessa, on äärimmäisen tärkeää, että jokainen näistä pienistä klinkkeripalloista on samanlainen ja tasalaatuinen. Ja siitä puolestaan pitää laadunvalvonta huolen. Jollei se tarpeeksi hyvä, ei kelpaa. Ja voitte olla varmoja, että nuo sanat pätevät kaikkiin Lohjan valmistamiin tuotteisiin. Tämä näyttää aivan maitolasilta, mutta itse asiassa se on vitivalkoista kalkkikiveä, jota käytetään paperinpäällystepigmenttinä. Talkkia käytetään paperin valmistuksessa, Lohjan korkealaatuista maasälpää keraamisessa teollisuudessa ja raudatonta kvartsia esimerkiksi kristallia valmistettaessa. Yhtiön mineraaleja käytetään myös maali-, muovi- ja kumiteollisuudessa. Lohja tuottaa rakennusmateriaaleja, joista suurin osa tehdään tästä klinkkeristä valmistetusta sementistä. Ja sementtiä yhtiö valmistaa todella paljon. Yli 1/3 kotimaassa kulutetusta sementistä on Lohjan valmistamaa. Sementtilaaduista mainittakoon arktiset olosuhteet kestävä erikoissementti, tavallinen sementti, lentotuhka sekä masuunikuonasementti. Lisäksi sementillä on tärkeä osa Lohjan laajassa rakennusmateriaalituotannossa.
Sementtipohjaisten rakennusaineiden lisäksi myös kevytsoratuotteet sekä akryyliset erikoislevyt ja kattokuvut kuuluvat Lohjan tuotanto-ohjelmaan. Ja uskokaa tai älkää, yhtiö tekee jopa valmiiksi eristettyjä umpirakenteisia seiniä, jotka toimitetaan asiakkaan ilmoittamien mittojen mukaisina. Lohja on aina lähellä, missä tahansa oletkin. Valmisbetoni on ollut Lohjan erikoisuus jo vuodesta 1958. Tänään yhtiöllä on 15 nykyaikaista tuotantolaitosta Etelä-Suomessa ja niinpä se onkin maan suurin valmisbetonin tuottaja. Nämä rekat ovat tuttuja lähes kaikilla rakennustyömailla ympäri Suomen. Lohjan osuus Suomen koko rahtiliikenteestä on 2%. Kuljetukset tapahtuvat maanteitse, rautateitse ja meritse. Lohjalla on satamansa Inkoossa ja Kemiössä, joiden kautta viedään ulkomaille sekä mineraaleja että muita yhtiön tuotteita. Äskettäin solmitun yhteistyösopimuksen mukaisesti Inkoon satamaa laajennettiin ja sen uusi syvälaituri ja väylä mahdollistavat nyt hiilen kaukotuonnin, koska Inkoo on ensimmäinen satama Suomessa, joka pystyy vastaanottamaan Panamax-luokan irtolastialuksia. Rakennusmateriaaliensa ohella Lohja vie myös rakentamisen taitotietoa. Yhtiö hallitsee eri rakennusmenetelmät perusteellisesti ja on valmis jakamaan tietoaan ja kokemustaan kone- ja tuotantolinjatoimitusten muodossa. Lohja on mukana sekä Euroopassa, Lähi-idässä että Neuvostoliitossa toteutettavissa rakennusprojekteissa. Tuote- ja projektiviennin osuus yhtiön kokonaislaskutuksesta on lähes 30%. Tukeakseen kansainvälistä markkinointiaan Lohja on perustanut tytäryhtiöitä Ruotsiin, Tanskaan, Norjaan ja Yhdysvaltoihin. Yhtiön tuotanto ei kuitenkaan rajoitu ainoastaan rakennusmateriaaleihin, vaan valikoima on paljon laajempi. Lohja valmistaa esimerkiksi Solifer- ja Kafi-matkailuvaunuja ja on Pohjoismaiden suurin vaununvalmistaja. Karavaanarit kaikkialla ovat ottaneet nämä vaunut omakseen. Ja tässä näemme, miten huolellisesti nämä vaunut valmistetaan. Winter-tuoteryhmä valmistaa maaleja, painovärejä ja sävytyspastoja. Vuonna 1968 kehitetty Wintermix-sävytysautomaatti on patentoitu monissa maissa eri puolilla maailmaa. Tässä näemme laitteen uusimman mallin, jossa on kiinteä muisti ja valmiiksi ohjelmoidut sävytyskaavat. Sekoitus tapahtuu maalipurkin kannen läpi. Siistiä vai mitä? Lohjan kulutuselektroniikalla on pitkät perinteet, jotka juontavat aina 1920-luvulle radiotoiminnan alkuaikoihin. Vanha ASA-vastaanotin on kehittynyt melkoisesti. Yhtiö on sekä pysynyt mukana nopeasti kehittyvässä viestintätekniikassa, että ollut alansa tuotekehityksen kärjessä. Tämä Finlux OBC-satellit, tulevaisuuden TV-vastaanotin, on yksi Lohjan tuotekehitystyön tuloksista. Tällä 100-kanavaisella Finlux-televisiolla voidaan vastaanottaa sekä teksti-, stereo-, video- että satelliittilähetyksiä, ja sitä voidaan täydentää monin audiovisuaalisin lisävarustein. Laitteiden edistyksellisyyden, luotettavan laadun ja alhaisen energiankulutuksen ansiosta ei liene yllättävää, että 75% näistä väritelevisioista menee vientiin. Tämä on Finlux Display-näyttötaulu, joka syntyessään aiheutti kovan kohun kansainvälisillä markkinoilla. Katsotaanpa, miten se toimii. Lasialustalla on äärimmäisen ohut läpinäkyvä ohutkalvo, joka on ohuempi kuin millimetrin tuhannesosa. Siihen johdetaan vähän sähköä. Miltä näyttää? Lohja on myös kehittänyt tämän elektroluminenssin teollisen valmistusmenetelmän sekä siinä tarvittavat koneet. Tulevaisuudessa näitä näyttöjä tulee olemaan tietokonepäätteissä, teollisuuden instrumenttinäytöissä, autojen, laivojen ja lentokoneiden mittarinäytöissä sekä suurissa informaatiotauluissa, kuten tässä, joka on Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Kuten olette huomanneet, Lohja on todella monipuolinen yritys. Olemme käyneet alhaalla kaivoksessa,
Laboratorioissa ja tehtailla olemme puhuneet maanteistä, satamista ja satelliiteista. Mutta kenties vilkaisu tavalliseen kotiin kertoo vielä paremmin, miten monipuolinen Lohja todella on. Katsotaanpa, kuinka monta tuotetta löydämme tästä talosta, joiden valmistamisessa Lohjalla on joko suoraan tai välillisesti ollut sormensa pelissä. Muistimmekohan nyt ihan kaikki?